Puheenjohtajaksi on tullut valittua puheenjohtaja vaalissa seuraavaksi kaksivuotiskaudelle 1341 äänellä Annika Saarikko. Edessä se on tulos, joka on noususuuntainen. Hyvä kannattaa odottaa, keskusta nousee. Paavo, kokemuksesi ja näkemyksesi on tullut kuulluksi. Kiitos sinusta, Paavo. Tämä on harjoituskierros voittajan tuuletukselle ja se tällä porukalla edessä ensi keväänä. Voittoon keskusta! Että ei jää reenistä kiinni. Lämmin kiitos tuestanne, lämmin kiitos luottamuksesta. Teen kaikkeni ollakseni sen arvoinen. Kiitos.